Moi. Tälleen tehdään, tai mä annan ohjeet, miten tehdä tällöin Lego-lentokone, joka on tosi siisti. Eli sun pitää ottaa nämä osat. Ja nyt kun sä oot kattonut mitä sulla on, niin sä voit siis tietysti stoppaa ton kohtaan. Niin otat tämän plus tämän. Laitat tämän ton keskelle, siihen päälle tolleen. Sitten sä otat 2 harmaata ja laitat ton alle. Sori, mulla on nyt vain 1 käsi, koska mun pitää tätä puhelinta. Sitten sä otat tällaisen. Laitat sen tohon. Sitten sä otat tän. Ja laitat sen tohon. Sitten sä otat tän. Ja laitat sen tohon. Sitten sä otat tän. Laitat sen. Oh my god. Tää lentokone väärästä. Ja laitat sen tohon, mihin mä laitoin. Sitten sä otat tällaisen. Mä katson kamerasta. Tohon. Sitten sä otat tällaisen. Tällaisen. Ja laitat sen tohon seuraavaksi. Sitten sä otat sen, mikä sulla oli tässä. Laitat sen tohon päälle. Sitten sä laitat ton tohon päälle. Ton tohon päälle. Sitten on viimeinen osa. Laitat ton tohon ja tietty suoristat sen hyvin. Suoristat sen sillä tälleen keskelle suunnilleen. No meniköhän se nyt niin. Noi, mut moikka!